No niin, siinä on tuplamoottorimersuun lokasuojat tulossa. Tässä on nyt yhteen kertaan, ja tämä on tosiaan nyt sellainen lokasuoja, joka ei... Tämä on nyt se vanha alkuperäinen lokasuoja, eli tämä on pilalle mangeloitu lokasuoja. Mä oon sitä pikkuisen koputellut, mutta se sai luvan kelevata kustannussyistä, mä en ruvennut ostamaan uutta. Ja tämä oli se, jolta ystävälliseltä herrasmies myi minulle tämän lokasuojan. Tästä tuli oikein nätti. Ja tuo maali, mitä mä nyt tuohon ruiskutan, niin silloin tarkoitus tosiaan tehdä mattapintaa juuri niin kuin aikaisemminkin tuohon mersuun on tehty. Ja mä näytän nyt tuohon loppuhun, kuinka hyvin tuo peittää tuossa näettä tarkemmin. Eli tää on semmoista, että mä oon ohentanut tuota maalia tosi vähän. Eli jos tuolla maalilla haluaisi maalata niin kuin oikein niin kuin sillä kuuluisi, niin sillä pitäisi maalata, niin kuin ohentaa tosi paljon, koska nyt tää tulee tosi heikosti täältä ruiskusta pihalle. Mutta mä saan tällä tehtyä semmoisen mukavan mattapinnan tähän, niin kuin näkyy. Ja tää ei valu mihinkään. Ja kuten huomaatte, niin nämä työskentelyolosuhteet on aivan huippu ammattilaatua. Koska täällä lentelee kaikennäköisiä rötököitä. Niin tällä voi maalata vähän niinku itseä huvittaa, että tässä saa tällaisen mukavan massaasen ja mä vedän tähän kaksi kerrosta. Sen ei oo pakko kiiltää ihan täysin, mutta sen mitä tällä kameralla nyt katsotahan, niin kyllä se ihan jees on, muutamat ötökät siihen tarttuu kiinni. Siitä tulee ihan jees näin. Mä ruiskutan tuohon toiseen lokasuojaan. Kans siitä näkyy, että se on oikein tuollainen kuhmuraanen tuo lokasuoja, mutta no, Mad Max hengessä mennään. Sillä voi kuitata paljon. Niin, siinä ne on. Tää on nyt se, joka oli rummaksi mankeloitu ja siitäkin tuli ihan kelvollinen. Siinä nyt näkyy tuo reunusta on vähän tuollainen, mutta valkoinen vaihtoi väriensä mustaksi. Ja tuo on tosiaan, niin kuin mä vissiin jo sanoinkin, että tuo on laivateollisuusmaalia. Se kyllä kelepaa, kestää siis meinaan sitä. Nyt ei sitten mitään muuta kuin te muistatte peukun. Muistattehan. Hei hei!